Howdy. Tässä on tosiaan pientä taukoa. Se tuntuu taas todella omituiselta. Ja tässä on ollut vähän kaikkea. Mulla ei yksinkertaisesti ollut aikaa. Blogia mä oon kuitenkin ylläpitänyt jotenkin. Et sieltä voisit siikailee, et minkä takia tässä nyt on ollut pieni tauko. Joo, eiköhän mennä suoraan asiaan. Eli siis mä ajattelin tähän nyt näin uuden vuoden kunniaksi. Ja tosiaan muuta pervei, mä oon Ylöjärvellä. Et mä löytän nykyään sieltä. Niin, tosiaan uuden vuoden kunniaksi tammikuun parhaat. 5 paras asia, mitä mä löydän tammikuusta. Okei, eiköhän aloiteta. 1. Täällä on ihan himala lunta, kattokaa. Ja sairaasti. Ja mä oon Reikan kentällä. 2. Tää on nyt niin kylmä kuin yleensä. Täällä on yllättävän lämmin. Täällä on +2 astetta lämmintä. Okei, 3. Mä kävin niinku yksi viikonloppu eka kertaa luistelemassa. Se oli ihan himokivaa. 4. Joo, 4. Okei. Tää tuli jo marraskuussa, mutta anyway, lisätäisin tammikuun parhaisiin. Mä saan uusia frendejä, koska mä olen laitoksessa. Kyllä, olen laitoksessa. Ihan vitun perseestä. Mut joo, ei siitä sen enempää. Sitten 5. 5 viimeinen, mutta ei vähäisin ja niin poispäin. Kauhea tuuli. Katsotaan, mitähän mä keksin tähän. Okei, mä oon masseissa. Mun pitäis tänään saada niinku 55 € jotain. Joo, kyllä, mä olen masseissa. Mulla on puolen tunnin ulkoilut. Kello on nyt 17. Eli tässä mulla on aikaa sen kivasti. Mulla on tänään harkat todennäköisesti, jos mä pääsen. Ylöjärven Easyfitissä. Mitäkö mulla tupakkaa? Apua! Joo, mä oon kans 6. päivä menossa. Jos nyt samalla tulee vissiin ja kuuluu hetki, mutta ei se varmaan yhtään haittaa. Niinku ihan kiva näin pitkässä aikaa teillekin puhu paskaa tai jotain. Okei, mä oon löytänyt itselleni taas kirjastosta aika monta kertaa, että mä perustan elämän nyt aika paljon taas niinku Coca-Colalla ja Harry Potterilla, mutta ei voi mitään. Ai niin, joo, sitten on toki ediä. Niinku mä voin miettiä, että mihin mä tungen, kun mä menen takas laitokselle. Joo, mä oon Aroniitossa tällä hetkellä. Mä oon ollut täällä nyt 2 kuukautta vähän päälle. Mä näin mun sossuu 20. päivää ensi kuuta. Mulla on silloin assu, että katsotaan, että miten käy, että pääsenkö pois vai mitä. Mutta mä ajattelin kyllä vähän niinku valittaa näistä ohjeista ja perseistä. Ihmiset kyllä katsoo vähän sillä, että mitä helvettiä. Niin, mut joo, jos joku tosiaan majailee Ylöjärvellä, niin saat tulla morolle ja vaikka tarjoa mulle tupakkaa. Okei. Instaa seuratkaa Santtu666 ja no Vappi. No sen saatte kyllä, jos tuota Fases kysyy. Kikkii mulle jo snappi Santtu 2 2 Mä en ole vielä kasvanut toista hulkarua. Nyt mä sain isomman vellyn, on 10 ja silleen, mutta ei mulla nyt muuta. Takoillaan, push push.